mulla on toudetta, sori. Unlock. Mullakin, tähän käteen. Mitis voi olla? Oppa Tenho ihan valmiina tähän näin. Ramppi yksi jäi. Odotaan CTC. Kaksi oli rampilla. Yksi on vielä lovi. Varokaa UG. Lovi. Mitä sä saavutit? Oi saatana! Oma sai seinän läpi päähän. Joo. Mut priaamat tähän. Niin, kato mitä Olkkini tekee, laittanut 2 ja seinälle päähän jo. Siis mä wonderin, mikä tossa on? Joo! Joo. Noskitaan jonkun ihan vaan sua varten, sua varten. Mä noskitan ton Avikankin tuolta. Ei se täkäs mua. Voi olla alhaalla. Näin. Se on boksi! Se on boksi! Joo. Niitähän on niitä VR-lasihäkkejä. Kahden seinä. Ui saatana, se tuli lujaa! Pieto, kato tää. Mettä. Aamet voi. No nyt ehkä voi päästä. Joo joo. Ootas, olisiko tästä morattu jonkun? Lol. Rauha. Pyöriikö? Rauha pyörii. Noniin. Äkkiä mun nauha loppuu pian. Eikö vielä loputkaan? Slide to the left. Sportkuvu vivit, znaczy kłopoty. No niin se innosta, se innosta. Guys, we go to the party today, come on. Ja lähtee. Fucking do it, brother. Mitä vittua nyt? Can you sing it again, man? What are you singing? Mennä vaan, mennä vaan. This is a Polish music disco polo. Disco Polo! What the fuck?